Tänään on taas 2011 vuoden Ford Transit ja tällä kertaa pyyhkiän moottorihuolto. Pyyhkiät oli ruvennut elämään ihan omaa elämäänsä. Että miten me saatiin sitten se sieltä purettua. Tosiaan tässä näin purkutyö lähtee silleen, että avataan konepelti ja sitten aukaistaan tuo pultti tuosta pyyhkiän varren päästä. Merkataan pyyhkiän varren sijainti. Aukaistaan 3 pulttia ja tuo takana näkyvä, se on tuolla takana niin toi sähköjohto se liittimestä auki. Ja nyt onkin saatu tuohon pöydälle. Sitä kannattaa ensin vähän putsailla siinä. Ja lähdetään tutkimaan sitten, miten tämä purku tapahtuu. Joo, ja lähdetään nyt tutkimaan, miten tämä purku tapahtuu ja mitä sitä on nyt syönyt. Joo, tossa on nyt nuo tiedot siitä moottorista näkyvissä aika hyvin. Fordi oma moottori. Ja laakeripesä oli siinä ja siihen tosiaan tulee 5 napaa, mutta vaan 4 napaa oli käytössä. Johdon paikka, ja johdosta tuli vaan tätä pitää sitten vähän putsailla ensin ja sitten aletaan aukomaan tätä laitetta ja katsotaan mitä siellä on sitten sisällä. Ja siinä on semmoinen jonkunlainen säätöruuvi tuolla päässä. Siihen emme koske. Niin, haetaan vähän paikkaa siitä paremmaksi. No niin, sitten lähdetään purkamaan sitä. Tästä näin tää takalevy irti, ensin hiukan pehmitellään noita ruuveja siitä. Siitä oliko 20, 25 torksi taisi olla ja ruuvataan tuo takalevy auki. Tosiaan sitä on tässä vaiheessa ennen tätä hiukan puhdisteltu noita reunoja, ettei sinne menisi mitään ylimääräistä sinne väliin. Ihan perusruuvien aukaisua nyt. Siellä on tosiaan tuo. Ja toi on ihan hyvä tapa vähän napautella siihen kantaan, että saa sen ruuvin varmasti saa sitten se ruuvi hiukan siitä tokentuu kierteeltään ja sitten tuo painuu kunnolla siihen kantaan tuo torksi, ettei nyt käy mitään sellaista, että torksin kanta kääntyy huonoksi, koska sitähän ei kukaan halua, silloin on melkoinen työmaa saada se auki sieltä. Ja nyt sitten auotaan tuo takalevy ja katsotaan mitä siellä sitten on peremmällä. Tosiaan niin kuin huomaa, niin tää käy vaikka keittiön pöydällä, kun vaan laittaa siihen hiukan paperia alle. Voi tehdä siinä, jos emäntä sen kestää. Toivottavasti sieltä ei ponnahda mitään sillä tiiäksä, voi Joo, ja siellä on noin pari kohdistuspaikkaa, millä se on haettu se, kun tuo emäntä tuossa nyt vierestä näytti. Mutta sehän ei voi mennä tonne väärinpäin. Se hiuka on siellä. Niin, siinä on Sitten nyt heti nähdäänkin, että minkä takia tää ei ole toiminut, koska siellä on tuo metallivastinpinta, minkä pitäisi pyöriä siellä ja tuoda sähkösignaalia, niin se on ihan irrallaan tuolla levy ei ole kiinni sisällä. Paikalla. Miten se pitäisi olla kiinni? Sen pitäisi olla tuossa taustalevys kiinni. No, muuten tää näyttää ihan terveeltä. Okei, eli siis onko siinä täällä rikki poikki? Ai, siinä on joku nasta. Onko se tommosten
Siinä on ollut 3 metallinastaa, niin ne on mennyt poikki. Okei, no mistä me nyt saadaan tommonen? Miten tää korjataan? Mä oletin, että tää on jotenkin... Mä odotin, että ne on vaan likaset noi pinnat. Mm. No me päätettiin se sitten liimata 2-komppiksen kanssa siihen kiinni ja tehtiin siihen tommonen liimausrigi nytte. Ja toi oli sitten se liima, mitä me nyt käytettiin siinä, mitä nyt sattui itsellä olemaan. Tosiaan 2-komponenttisen 5-minuuttisen liiman kanssa. Ja no, se tuli sitten purettua hiukan enemmänkin osiksi, koska olin katsellut hieman niitä remppavideoita ja sinne laakerin pohjaan tuli laitettua rasvaa ja pian nähdään mitä tällä sitten tehtiin vielä tälle moottorille enemmän tässä tämän remontin aikana. Siinä on noin 3 hiiltä, mitä siinä on siinä moottorissa ja tässä sitten tutustutaan, että mitä sillä nyt sitten oikeastaan tehtiinkään. Tämä on tosiaan ensimmäinen kerta, kun mä tämmöistä moottoria varsinaisesti on purkanut. No ei ehkä ihan eka kerta, mutta käytännössä. Eli kunnostetaan tää moottori. Eli? Mitä kaikkea sä teet sillä? Mä pyyhkäsen ton kontaktipinnan puhtaaksi ja laitan näihin RVS-rasvaa näihin laakereihin. Sitten mä yritän saada tän kiinni. Joo. Eli nämä hiilet täytyy saada jotenkin takaisin paikalle. Eli seuraavaksi aletaan asettelemaan sinne nuo hiilet paikalleen, kun tuo on putsattu. No ei ole vielä putsattu, mutta asetellaan nyt nuo hiilet paikalleen tuossa ensin. Ja siinä, no ne tarvii jonkun, me käytettiin tollasia klemmareita, ne sai aika hyvin taivuteltua sopivan muotoisiksi siihen, että sai noi hiilet vedettyä oikeaan paikkaansa siinä. Silleen, että tuo kollektori mahtuu solahtamaan niiden hiilien väliin. Hiilien välistä sopii menemään sitten sinne paikoilleen. Ja se oli aika semmoista vähän kellosepän työtäkin tässä kohtaa. 2 muuta. Kyllä se onnistuu varsin hyvin. Siinä on tosiaan täytyy niiden hiilien pohjalle tuleva jousi laittaa paikalleen ja se hiili siihen perään kunnolla sitten oikeaan asentoon ja sitten asettaa se silleen, että tuo pitää sen väliaikaisesti sitä jousivoimaa vasten tuo klemmari siellä paikallaan. Eikö mä sanonut 5 minuuttia? Sanoit. Niin Mä en tiedä kauan tässä on mennyt jo. no kato, kun siis kokonaisaikahan oli 5 minuuttia tälle korjaukselle nyt. Siinä 3 minuuttiin tuli 2 lisää. Mutta tällä me saadaan nyt, joko me saadaan pyyhkiöihin nopeutta 50% lisää, tai sitten on olemassa päinvastainenkin vaihtoehto. Mutta ne on nyt niinku kaput. Vittu uussaksankielinen sana. En kiroa enää näissä hommissa. Joo, niin ihan kuin olisit sanonut, että sä et enää kiroile näissä hommissa. En niin paljon. Ai nyt sanotte niin paljon. Aha, mä luulin. Joo, no niin. Vai niin. Kaikenlaista.
Sekin oli aika semmoista hiljasta kiroamista. Mä havaitsin sen tässä juuri äsken havaitsin, että tein sitä. Niin havaitsit, kun olit ensin sanonut, että sä et enää tee sitä. Nyt kuule takeru niihin lillukavarsiin ihan heti. Kasvaako se lillukka? I don't think so. Kun sais sen nyt vaan menee tohon noin ja herra olkoon suosiollinen. Joko se mahtuu menee siitä se tohon tai sit se ei. Muista sitten, että mä unohdan laittaa tuon tonne väliin. No niin, sitten seuraavaksi me hiotaan tuota kollektorin pintaa tasaiseksi. Tää olisi paras suorittaa jonkunnäköisellä sorvilla, mutta me nyt tehtiin tää tälleen 2 käden tekniikalla. Valitettavasti se ei nyt oikein jäänyt tähän kuvaan, että mitä me tehtiin, mutta hiottiin sitä tommosella 420 hiomapaperilla tuota kollektorin pintaa puhtaaksi. Joo, tässä nyt seuraavaksi puhistetaan noin kollektorin pintojen välit tuosta tollasella mahdollisimman hienolla työkalulla ja sitten kun on saatu ne puhisteltua tuosta noin kaikki välit, niitä on kohtuullisen monta, niin sitten vielä hiotaan se kerran tuolla meidän omalla hiomasorvilla 4 käden tekniikalla yhteen kertaan, niin saadaan siitä uudestaan sitten hyväksi tuo kollektorin pinta. Työ on aivan pirun kallista. En mä ois tätä uskaltanut aukasta, jos mä olis nyt RC-autojen kanssa pelaa. Tiesin, että minkä tahansa moottorin pystyy kyllä saamaan kiinnikin. Se, että tuleeko tästä 10% lisää tehoa siihen vai palautuuko se alkuperäiseksi vai käykö niin, että lähtee 50%? Teet sen ihan itse. Kuvittele, että se on sun oma autos. No niin, mä vähän kuvittelen. No, eikö se vähän niinku... Tukitaan niitä holoja uudestaan. No niin, tästä näkyy nyt hiukan paremmin tuo hiomisprosessi, että mitä me sorvattiin aikaisemmin tuota kollektoria. Mikä nousi pystyyn. Niin. Tässä nyt hiotaan ton väylien puhdistuksen jälkeen niitä. Samalla tavalla se tehtiin siinä aikaisemmin. Nyt vaan on tarkoituksena tehdä tämmönen jälkipuhdistus sen puhdistuksen jälkeen. Kiitos. Ja nyt? Aianko tehdä sillä vielä, että en aina. 12. Okei. Sitten oli sitten se aika, mitä oli mennyt ennen kuin mä rupesin katsoa kelloa. Mitä mun piti unohtaa? Tämä. Just se. Okei. Pistätkö sä sen? Just niin. Onko se näin? Sitten otetaan näin. Joo, tässä laitetaan nyt hieman tuota
RVS:n yleisrasvaa tonne laakeriin ja pyöritellään se siihen. Ja se rasvapurkki jäi nyt todella ikävästi tuohon noin häirittämään tätä kasausvaihetta sitten eteenpäin. Että sitä ei nyt oikein tarkkana nähdä tuolta, mutta näyttää ainakin tuo, että sitä rasvapurkkia on nyt käytetty aika monessakin paikkaa. Ja tässä nyt siellä taustalla näkyy, että miten tuo kasataan sitten tuo moottori eteenpäin. Että siitä piakkoin laitetaan sitten tuo, nyt justiinsa ruvetaan sovittelemaan sitä kollektoria sinne hiilien väliin ja nyt hetkeksi kuva tarkentuukin edelleen eteenpäin. Sitten taas on tuo kameran edessä tuo purkki, mutta tässä nyt tehdään sellaista hienomekaanista työtä. Se oikeastaan vaan tipautetaan paikalleen se kollektori sinne. Sitten tämmönen niinku elokuvissa, niin toi ei pomppaa tulla, sitä pidetään sun sormen kanssa kiinni. Tässä oli vielä. Joku halotna täällä oli, että kummentaen se pitäisi ehkä olla. Kulkee tuossa ja tuolla. Tää ei oo ihan niin allerginen tolle rasvalle tämä pinta. Tässä putsataan noi liimajäänteet tuosta kontaktipinnalta, mikä siinä on siinä. Sitä. Tuossa pyörivässä kontaktipinnassa. Onneksi se nyt ei ollut ihan niin tarkka operaatio. Tässä nyt laitetaan sitten vaseliinia tuohon hammasrattaalle ja tuohon välitykseen. Sitä nyt ei hirveämmin siihen tarvii laittaa, mutta silleen sopivasti. Mä oon itse käyttänyt tuollaista oikein laadukasta vaseliinia joka paikassa. Mainostavat, että se on tuo käytössä tuolla avaruudessakin. Kiinni, mitä sä muistelit. Täytyisi olla oikeasti laita hyvää. Sitä liikaa. Ai Joo. Joskus se laittaa esimerkiksi purukumia, se laittaa kerran yhteen fiksaukseen liian vähän. Joo, se onkin eri tarina. No, onko täällä nyt väliä, että miten tää nyt on, kun tämähän oli niinku tuolla alhaalla silloin, kun me otettiin irti. Kun mä mietin, että missä kohtaa se nyt alkaa ahistaa. No pyyhkeet oli kuitenkin alhaalla, kun me otettiin irti tuolla. Me laitetaan tää ensin siihen virtapiuhaan kiinni ja annetaan sen tehdä temppuja ja sit vasta laittaa pyyhkiät kiinni. Meillä on 90% todennäköisyys, että se on oikeassa kohdassa. Jos me laitetaan se kohdistusmerkinnän mukaan. Koska se on tähän suuntaan menevä se meidän kohdistusmerkintä. Joo, et saanut kiinni, en ois saanut minäkään, jos joku olisi aiemmin kertonut. Niin, ja
ei se tainnut oikeastaan olla 90%, mutta kun me laittiin se viiva vaaka suoraan, niin siinä on se viiva. 50% todennäköisyys, että se olisi mennyt väärin. Sisäpuoli niinku. Ne ei tiedä mitään toisistansa. Toi moottori ja tämä. Tai siis tietää. Ne tietää missä toi moottori tietää missä asennossa tämä on. Mut tämä ei tiedä missä asennossa moottori on, eikä moottorikaan oikeastaan tiedä missä asennossa hän on. Kukaan ei tiedä mistään mitään. Tämä tietää, täällä on aivot. Tää on joku toinen paikka. No ensin sä sanoit, että tietää ja sitten ei tiedä. Koitais nyt päättää? Tämä tietää missä mennään ja tämä sitten kertoo vaan tälle, että nyt pyöritään vielä lisää. Hui! Onko se oikeasti kollektori? Autokerholla sitä sanottiin kollektoriksi. Autokerho. Autokerho. Mikä autokerho? RC-autokerho. Mitä se kerää? Mitä se kollektori kerää? Sähköä. Se kerää sähköä. Juu, se ottaa sähköä vastaan, niistä hiilistä kulkee sähköä. Se alkaisi olla niin kuin totuuden hetki. Niin sä laitoit, eiku toi. Ai joo. Miten päin tää suojeluspyhimys on? Onko siinä tällainen? Onko siinä taurille? No. Nämä osat on sit tuolta. Joo, niin on. Siinä tarvii noin. On. Sä voit ottaa koko pakin mukaan. Se on nyt pöytässä ja sateensuojassa. Otettiin moottori irti ja katsottiin mitä se on syönyt ja vähän korjailtiin. Ja hiukan kunnostettiin. Nyt katsotaan miten saadaan se takaisin paikalle. Nyt kun se moottori on irti, niin tässä vaiheessa on hyvä rasvata nämä nivelet ja katsoa, että tämä mekanismi liikkuu kunnolla, koska niiden kanssa välillä tulee kans ongelmia. Nyt voi sit katsoa noin nivelet ja laittaa niihin jotain hyvää rasvaa. Mitähän me saadaan ton varteen menee? Sähköliitin täältä jostain esille ja laitetaan se kiinni ja tehdään kylmä käynnistys. Eiku joo, tarvii. Me oli tässä näin, mä olin neuvonut ottamaan sulakkeen irti, kun noi pyyhkijät jatkoi vaan pyyhkimistä, niin silloin oli sitten saatu
toi pyyhkijät pysähtymään, niin nyt se tarvitsi laittaa takas paikalle. Vaikuttais toimiva. No niin. Sit väkelletään se paikalla. Äsken irti. Sitten tuohon rihloille voi laittaa nyt vähän vaseliinia. Toi merkki. Ensin varmaan täytyy laittaa tää tänne. Annatko sä mulle ruuvin? Siis, joo. Joo, just se. Mä oon ruvennut sanoa niitä ruuveiksi. No niin munkin mielestä. Kun sitä tekee tarpeeksi, niin siihen tottuu. Mut ei nää mun mielestä ruuvia. Minä kapinoin. Eihän tekniikan kielen... En mä tiedä, onko mä löytänyt oikeanlaisia tekniikan kielen tekstejä sitten. Ne vilisee, että onko se samalla lailla kuin fysiikassakin, niin on vauhti ja nopeus on eri asia. Keskivauhti ja keskinopeus on fysiikassa eri asia. Näetkö se varre? Joo. Näitä vähän lähemmäs. Lähemmäs kiinni. Kiinni. Lähemmäs kiinni. Kiinnimäs. Mietin minkä verran aikaa ne säästää korjaamolla. Mietin minkä verran aikaa ne säästää korjaamolla. Ne aukaisee toi ja laittaa uuden paikalle.
ylämerkki ja alamerkki on pakko. Pultti pitää vielä olla äärimmäisen hyvin kiristetty. Jos me päästetään se pyörähtelemään. Tää piukkaan tää pitäis laittaa. No mä tiedän, se alkoi. Kuinka se oli? Ja se on siinä. Se on ollut vielä vähän pidemmällä. Nyt se on just siinä. Mut ei work. Joo. Ei oo hyppysähkö. Ai sulla on semmonen jännä laittu. Akku aina irti, kun tehdään sähköjärjestelmä. Mhm.